Oppitunti 1. Reflektiivistä historiaa. On huomattavaa, kuinka monet ihmiset kärsivät orjakaupan aikana. Niin todellakin on. Paljon useampi ihminen kuoli orjina ennen lähtöään Afrikasta. Kyllä, olosuhteet olivat järkyttävät ja traagiset. Ja paljon muita kuoli matkalla meren yli. Keskimmäinen kulku oli kauhistuttava, sitä on vaikea kuvitella. Juuri niin. Tarinat täytyy kertoa ja muistaa. On tärkeää ymmärtää tämä osa historiaa. Ehdottomasti. Tietoisuus auttaa ehkäisemään tällaisia julmuuksia tulevaisuudessa. Oletko lukenut henkilökohtaisia kertomuksia tuolta ajalta? Niin on. Ne ovat sekä valaisevia että sydäntä särkeviä. Jokainen tarina syventää ymmärrystämme ihmisen selviytymiskyvystä. Todellakin. Jokainen kertomus muistuttaa vastoinkäymisten voimasta. Miten voimme varmistaa, että näitä tarinoita jaetaan laajemmin? Ehkä koulutuksen ja avointen keskustelujen, kuten meidän, kautta. Hieno idea. Se kannustaa kriittiseen ajatteluun. Kyllä, ja se herättää myötätuntoa kärsineitä kohtaan. Se on olennainen osa yhteistä ihmisyyttämme. Olen samaa mieltä. Meidän on kunnioitettava heidän muistojaan merkityksellisellä tavalla. Tällaiset keskustelut voivat valaista polkuja paranemiseen. Juuri niin. Menneisyyden ymmärtäminen on tulevaisuuden kannalta olennaista. Tunnen oloni valaistuneeksi tämänpäiväisen keskustelumme jälkeen. Oppitunti 2. Menneiden aikojen melodiat. Tiesitkö, että hän oli aiemmin laulaja bändissä? Todellako? Kuulostaa vaikuttavalta. Millaista musiikkia he soittivat? Pääasiassa rockia ja poppia. Hänen äänensä oli uskomaton. Voin vain kuvitella. Esiintyykö hän täällä usein? Kyllä, tämä hotelli isännöi hänen bändiään usein. Kuinka ihanaa. Millainen tunnelma oli hänen esitystensä aikana? Sähköistä. Yleisö hurraisi ja laulaisi mukana. Sen on täytynyt olla upea näky todistaa. Niin todellakin. Kaikki ihailivat hänen kykyjään. Haluaisin kovasti kuulla hänen laulavan livenä. Meidän pitäisi pyytää häntä esiintymään uudelleen jonain päivänä. Se on loistava idea. Hän valaisi tämän paikan. Voin jo kuvitella tanssivan yleisön. Ja laulaisimme mukana, tietenkin. Ehdottomasti. Muistatko hänen parhaan kappaleensa? Kyllä. Se oli tarttuva sävelmä, joka jäi aina soimaan päässäni. Minunkin. Hyräilen sitä usein, kun olen hyvällä tuulella. Musiikilla on sitä taikaa, eikö niin? Niin todellakin. Se tuo ihmisiä yhteen, jopa vuosienkin päästä. Minusta tuntuu nostalgiselta jo pelkästään puhuessani siitä. Sama täällä. Juhlitaan noita muistoja tänä iltana. Todellakin. Nyt on aika mahtavalle musiikille ja rakkaille ystäville. Toivon, että melodiat inspiroivat meitä jatkossakin. Oppitunti 3. Lomatunnelma.
Tämä aika vuodesta tuntuu todella taianomaiselta, eikö totta? Niin todellakin. Se on tärkeä juhlapäivä Pohjois-Amerikassa. Todellakin. Monet ihmiset odottavat tätä vuodenaikaa innolla useista syistä. Yksi merkittävä näkökohta on sen taloudellinen vaikutus. Ehdottomasti. Se on vuoden tärkein kaupallinen festivaali. Kuulin, että useimmat vähittäiskaupat ansaitsevat puolet vuosituloistaan tänä aikana. Se on aika hämmästyttävää. Kuvittele sitä vilinää ja hälinää noissa kaupoissa. Jännitys on käsin kosketeltavaa. Oletko jo tehnyt ostoksesi? En ole. Minulla on tapana lykätä asioita viimeiseen hetkeen asti. Et ole yksin. Monet ihmiset odottavat viimeisiin päiviin asti ennen ostosten tekemistä. Se luo jännitystä. Vaikka väkijoukot voivat olla ylivoimaisia. Totta. Se voi tuntua kilpailulta parhaista tarjouksista. Siitä puheen ollen, oletteko löytäneet mitään mahtavia tarjouksia? Kyllä. Löysin eilen ihanan villapaidan puoleen hintaan. Vaikuttavaa. Minäkin tarvitsisin lämpimän villapaidan. Kannattaa käydä kurkkaamassa tuohon kauppaan. Siellä on hyviä tarjouksia. Teen niin. Onko muita vinkkejä jouluostosten tekemiseen? Yritä tehdä lista, se auttaa pitämään kaaoksen loitolla. Erinomaisia neuvoja. Valmistan varmasti sellaisen. Äläkä unohda nauttia juhlatunnelmasta. Olet oikeassa. Valot ja koristelu ovat viehättäviä. Ne luovat niin ihanan tunnelman. Se todella tuntuu juhlalta. Olen kiitollinen tällaisista hetkistä, jotka jaan ystävieni kanssa. Minä myös. Nautitaan yhdessä joulun tunnelmasta. Todellakin. Tässä on unohtumattomien muistojen luomista tänä kautena. Oppitunti 4. Trooppisia seikkailuja. Vau, kuulostaapa oikealta trooppiselta paratiisilta. Niin todellakin. Rannat olivat upeita ja vesi kristallinkirkasta. Se tekee minut kateelliseksi. Mitä muuta teit siellä? Kokeilin snorklausta ensimmäistä kertaa. Se oli jännittävää. Snorklausta. Voin vain kuvitella kauniita kaloja. Kyllä. Näin eloisia koralliryyttoja ja värikkäitä merieläimiä. Saitko otettua kuvia? Totta kai. Valokuvat ovat henkeä salpaavia. Haluaisin nähdä ne. Oletko kokeillut paikallisia ruokia? Kyllä. Tuoreet merenelävät olivat aivan herkullisia. Mikä oli suosikkiruokasi? Nautin kookoskatkaravuista, jotka olivat yksinkertaisesti jumalaisia. Kuulostaa ihanalta. Harrastitko mitään aktiviteetteja? Osallistuin perinteisen tanssin tunnille. Se oli niin hauskaa. Voin kuvitella sen. Miten nautit kulttuurikokemuksesta? Oli rikastuttavaa oppia heidän perintaistään ja musiikistaan.
Se on varmasti antanut sinulle ainutlaatuisen näkökulman. Todellakin. Sain ihania muistoja paikallisten kanssa. Arvostan sitä, miten matkustaminen voi laajentaa näköalojamme. Kyllä. Jokaisella matkakohteella on oma viehätyksensä ja tarinansa. Milloin voimme suunnitella oman trooppisen seikkailumme? Mielestäni meidän pitäisi aloittaa suunnittelu pian. Olen innoissani. Paratiisi odottaa meitä. Oppitunti 5. Muoti eteenpäin. Ai, olen ajatellut päivittää vaatekaappiani. Hieno idea. Missä kävit ostoksilla viime aikoina? Kävin keskustassa eräässä putiikissa, jossa oli uskomattomat alennusmyynnit. Oikeasti. Mitä sieltä löysit? Löysin muutaman tyylikkään paidan ja ihanan takin. Kuulostaa upealta. Minäkin voisin tarvita uuden takin. Kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa. Valikoima on vaikuttava. Onko heillä vaihtoehtoja kaikkiin tyyleihin? Kyllä, ne sopivat sekä arkeen että juhlaan. Täydellistä. Tykkään pukeutua hienosti erilaisiin tilaisuuksiin. Minä myös. On hauskaa ilmaista itseämme muodin kautta. Millaisista tyyleistä pidät enemmän? Suosin klassisia tyylejä modernilla twistillä. Se on vankka valinta. Ajattomat vaatteet ovat aina muodissa. Juuri niin. Entä sinä? Mistä tyyleistä pidät? Tykkään kokeilla rohkeita värejä ja kuvioita. Kuulostaa jännittävältä. Rohkeilla valinnoilla voi todella tehdä vaikutuksen. Niin todellakin. Oletko ajatellut asusteita? Harkitsen hienon kellon hankkimista piristääkseni ulkonäköäni. Kellolla voi olla suuri merkitys. Se lisää ripauksen eleganssia. Onko sinulla asusteita, joita ilman et voi elää? Ehdottomasti. Käytän aina korvakoruja, ne kirkastavat kasvojani. Tuo on ihana valinta. Asusteet voivat täydentää asun. Kyllä. Jatketaanpa tutkimista ja löydetään ainutlaatuisia kappaleita. Odotan innolla muotiseikkailuamme. Oppitunti 6. Elokuva illan taikaa. Suostuin. Odotan innolla hauskaa elokuvailtaa kanssasi. Minä myös. Olen laskenut päiviä. Mitä elokuvia sinulla on mielessä maratonillemme? Ajattelin aloittaa klassisesta komediasta. Miltä se kuulostaa? Kuulostaa täydelliseltä. Nautin aina kunnon nauruista. Hienoa. Toivottavasti olet valmis nauramaan itkuun asti. Olen ehdottomasti valmis. Kaipaisin hyvää huumoria. Entäpä popcornia naurun säestyksellä? Kyllä, popcorn on ehdoton ominaisuus leffaillassa. Pitäisikö minun valmistaa se käyttämällä tavallista enemmän voita? Ehdottomasti. Lisävoi tekee kaikesta parempaa, eikö niin? Olen täysin samaa mieltä. Entä juomat?
Voin tuoda meille virkistäviä juomia, jotta pysymme energisinä. Kuulostaa ihanalta. Kaikki loksahtaa kohdalleen. Pidätkö enemmän makeista vai suolaisista naposteltavista elokuvien aikana? Pidän yleensä makeista karkeista. Ne tuovat hauskan vivahteen. Täydellistä. Minäkin otan nallekarkkeja. Erinomainen valinta. Ne sopivat täydellisesti popcornin kanssa. En malta odottaa, että pääsemme asettumaan aloillemme ja nauttimaan esityksestä. En minäkään. Tästä tulee viikkoni kohokohta. Naurumme kaikuu läpi illan. Todellakin. Elokuvaillat ovat parasta terapiaa. Olen samaa mieltä. Toivottavasti luvassa on iloinen ja viihdyttävä ilta. Oppitunti 7. Kaupunkien unelmat. Olen miettinyt matkasuunnitelmiamme. Oikeasti. Mitä mieltä olet? Mielestäni meidän pitäisi tyytyä tutkimaan 2 kaupunkia. Kuulostaa kiehtovalta. Mitä kaupunkeja harkitset? Voin kuvitella yhden kaupungin eloisana ja vilkkaana. Energiaa täynnä oleva kaupunki olisi jännittävää. Juuri niin. Yöelämä ja kulttuuri olisivat upeita. Entä sitten toinen kaupunki? Mielestäni sen pitäisi olla rauhallinen paikka rentoutua. Täydellinen tasapaino. Haluat yhden kaupungin loistavan toiminnasta. Kyllä. Kaupunki, joka ei koskaan nuku, niin sanoakseni. Ja toisen kaupungin tulisi tarjota rauhaa ja kauneutta. Juuri niin. Voisimme nauttia seikkailusta ja rauhasta. Voin jo kuvitella sen. Ehkä yksi kaupunki on meren rannalla. Se olisi ihanaa. Meri tuo taikaa mihin tahansa paikkaan. Ja toinen voisi sijaita vuoristossa. Loistava idea. Voisimme patikoida päivällä. Kuvittele katselevasi auringonlaskua vuorten yllä. Kuulostaa henkeä salpaavalta. Saisimme molempien maailmojen parhaat puolet. Mitkä ovat siis parhaat vaihtoehtosi vilkkaisiin kaupunkeihin? Mielestäni New York olisi loistava vaihtoehto. Loistava valinta. Se on kaupunki, joka ei todellakaan koskaan nuku. Ja rauhalliseen lomaan kenties Aspen. Se on ihanaa. Se tarjoaa rauhaa luonnon keskellä. Näin ollen unelmasuunnitelmamme on toteutettu. Todellakin. Nyt meidän tarvitsee vain pakata laukkumme. En malta odottaa, että pääsen ottamaan osaa seikkailuihimme. Oppitunti 8. Loistava autonhaku. Kuulin, että Joe alkaa etsiä uutta autoa. Kyllä, hän mainitsi sen. Mietin, millaista hän harkitsee. Hän vaikuttaa aika innostuneelta koko prosessista. Uskon niin. Tiesitkö, että hän katsoo sanomalehteen? Todellako? Tuo on klassinen tapa etsiä autoja. Todellakin. Hän tykkää vertailla hintoja ja vaihtoehtoja. Oletko nähnyt mainoksia, joista hän on kiinnostunut? Kyllä, hän näytti minulle muutamia mielenkiintoisia malleja.
Minkä tyyppinen auto mielestäsi sopisi hänelle? Hän saattaa pitää parempana jotain urheilullista ja käytännöllistä. Kuulostaa Joelta. Hän nauttii pienestä jännityksestä. Juuri niin. Hän mainitsee aina tarvitsevansa tilaa harrastukselleen. Mitä harrastuksia hänellä on, jotka vaativat auton? Hän harrastaa pyöräilyä ja tekee joskus pitkiäkin matkoja. Se on järkevää. Hän tarvitsee runsaasti tilaa varusteilleen. Mietin, ottaako hän huomioon myös polttoainetehokkuuden. Se on fiksu huomio, etenkin kun bensan hinta nousee. Ehdottomasti. Jokainen pala on tärkeä näinä päivinä. Luuletko, että hän tekee koeajon pian? Toivon niin. Se antaisi hänelle paremman tuntuman autoihin. Olen samaa mieltä. Koeajo voi olla paljastava. Odotan innolla, minkä auton hän lopulta valitsee. Sama täällä. On hauska nähdä hänen päätöksensä. Joe tekee aina mielenkiintoisia valintoja ajoneuvojensa suhteen. Suunnitellaanpa myös ryhmäretki hänen uudella autollaan. Oppitunti 9. Esityksen jännitys. Oletko koskaan esiintynyt yleisön edessä? Kyllä, olen pelannut paikallisessa kahvilassa muutaman kerran. Kuulostaa jännittävältä. Miltä tuntui olla lavalla? Se oli sekoitus hermoja ja riemua. Voin kuvitella. Lauloitko tai soitatko jotakin soitinta? Lauloin ja säistin itseäni kitaralla. Vaikuttavaa. Mitä kappaleita valitsit esittää? Valitsin sekoituksen alkuperäisiä kappaleita ja klassikko-cover-versioita. Sen on täytynyt vedota hyvin yleisöön. Toivon niin. Uploadit olivat erittäin kannustavia. Miten valmistauduit esityksiisi? Harjoittelin paljon ja visualisoin yleisön hurraavan. Se on fiksu strategia. Visualisointi voi olla tehokasta. Se varmasti auttoi helpottamaan ahdistustani. Oliko sinulla hauskoja hetkiä esiintyessäsi? Ai niin. Kerran lauloin vahingossa väärän säkeistön. Miten yleisö reagoi? He nauroivat, ja minä nauroin mukana. Se kevensi tunnelmaa. Se on fantastista. Huumori voi tehdä esityksistä ikimuistoisia. Niin on. Nautin yhteyden luomisesta yleisöön. Oletko harkinnut esiintymistä uudelleen? Ehdottomasti. Haluaisin soittaa useammassa paikassa. Sinun pitäisi. Kykysi ansaitsee tulla jaetuksi. Kiitos. Arvostan tukeasi. Mielestäni jokaisen tulisi kokea esiintymisen ilo. Olen samaa mieltä. Musiikki todellakin yhdistää ihmisiä. Kohti lisää esityksiä ja unohtumattomia hetkiä. Oppitunti 10. Tavoitteiden asettaminen ja menestys. Olen miettinyt, miten voisin hallita projektejani paremmin. Hieno idea. Oletko asettanut itsellesi realistisia tavoitteita? Olen aloittanut,
mutta tehtävät tuntuvat ylivoimaisilta. Sinun kannattaa harkita näiden tehtävien jakamista pienempiin osiin. Kuulostaa viisaalta. Pienemmät tehtävät tuntuvat olevan helpompia hoitaa. Juuri niin. Se tekee koko projektista vähemmän pelottavan. Miten yleensä lähestyt tavoitteitasi? Pilkoin ne osiin viikoittain. Se antaa minulle mahdollisuuden seurata edistymistäni. Tuo on vankka strategia. Kirjoitatko ne muistiin? Kyllä. Mielestäni kirjoittaminen tekee niistä konkreettisempia. Minun pitäisi alkaa tehdä niin. Se voisi pitää minut vastuullisena. Ehdottomasti. On aina hyödyllistä nähdä edistymisensä paperilla. Entä määräajat? Miten hallitset niitä? Asetan jokaiselle pienemmälle tehtävälle tarkat määräajat. Tuo on fiksu lähestymistapa. Se luo kiireellisyyden tunteen. Kyllä, ja se motivoi minua saamaan jokaisen osan valmiiksi. Miten pysyt keskittyneenä työskennellessäsi tehtävien parissa? Poistan työajalla häiriötekijät, kuten puhelimen. Tuo on erinomainen neuvo. Minut usein harhautetaan sivupoluille. Ajastimen asettaminen voi myös auttaa sinua pysymään omistautuneena. Kokeilen ehdottomasti. Kiitos vinkkeistä. Ole hyvä. Yhdessä voimme saavuttaa tavoitteemme. Kohti realistisia tavoitteita ja onnistuneita projekteja. Oppitunti 11. Jatkuvan oppimisen voima. Uskon vahvasti, että jatkuva oppiminen auttaa meitä pysymään kilpailukykyisinä ja sopeutumaan. Olen täysin samaa mieltä. Nykymaailmassa tieto on tärkeämpää kuin koskaan. Juuri niin. Teknologian kehittyessä niin nopeasti meidän on pysyttävä mukana. Oletko viime aikoina käynyt kursseilla laajentaaksesi osaamistasi? Ilmoittauduin viime kuussa digitaalisen markkinoinnin verkkokurssille. Kuulostaa kiehtovalta. Miten olet tähän mennessä nauttinut siitä? Se on varsin mukaansa tempaavaa. Materiaali on haastavaa, mutta palkitsevaa. Ihailen sitoutumistasi. Mikä motivoi sinua oppimaan lisää? Haluan pysyä urallani edellä ja tutkia uusia mahdollisuuksia. Se on fiksu lähestymistapa. Elinikäinen oppiminen avaa monia ovia. Todellakin. Oletko harkinnut uusia aiheita, joihin voisit perehtyä? Harkitsen luovan kirjoittamisen kurssin käymistä. Se täydentäisi taiteellista puoltasi upeasti. Kiitos. Uskon, että kirjoittaminen voi auttaa ilmaisemaan ajatuksia selkeämmin. Kyllä se onnistuu. Kirjoittaminen on tehokas kommunikointiväline. Luuletko koskaan opettavasi oppimaasi? Haluaisin kovasti. Tiedon jakaminen on uskomattoman palkitsevaa. Ehdottomasti. Opettaminen luo oppimisen ja kasvun kierteen. Arvostan sitä, miten oppiminen voi yhdistää meidät muihin. Kyllä. Verkostoituminen tapahtuu usein jaettujen kokemusten kautta. Lisäksi se pitää mielemme terävinä ja uteliaina. Juuri niin. Jatketaan tiedon etsimistä yhdessä.
Näillä mennään oppimisen ja löytämisen matkaamme. Oppitunti 12. Takuuviisaus. Olen innoissani löytäessäni tänään uuden laitteen. Minä myös. Oletko tarkistanut takuuehdot? Ei vielä. Uskon niiden olevan aika tärkeitä. Ehdottomasti. Meidän pitäisi pitää se salassa ainakin vuoden. Se kuulostaa järkevältä. Mitä takuussa tulisi ottaa huomioon? Varmistaisin, että se kattaa kaikki tärkeimmät osat. Hyvä idea. Yllättävien kulujen välttäminen on olennaista. Juuri niin. Entä jos jokin menee pieleen pian oston jälkeen? Ilman kunnollista takuuta se olisi turhauttavaa. Onko sinulla aiempia kokemuksia takuista? Kyllä, minulle kerran vaihdettiin puhelin viallisen akun takia. Se toimi sinulla hyvin. Saitko uuden mallin? Se oli todellakin parannus. Tunsin itseni onnekkaaksi. Takuut voivat todella pelastaa päivän tarvittaessa. Kyllä ne todellakin osaavat. Luen ehdottomasti pienellä präntätyn tekstin. Fiksu veto. On parempi olla perillä asioista. Mitä muuta minun pitäisi ottaa huomioon ennen ostamista? Suosittelen tarkistamaan asiakasarvostelut luotettavuudesta. Erinomaisia neuvoja. Asiakaskokemukset voivat olla todella paljastavia. Luen aina arvosteluja ennen päätöksentekoa. Hienoa. Noudatan viisasta lähestymistapaasi tänään. Yhdessä teemme tietoon perustuvia valintoja. Näin löydät täydellisen laitteen loistavalla takuulla. Oppitunti 13. Älykkäät valinnat rahoituksessa. Olen viime aikoina miettinyt valuutan vaihtoa. Ai, oikeasti. Mitä näkökohtia otat huomioon? Onko parempi vaihtaa kerralla isompi summa vai tehdä se pienempinä erinä? Tuo on mielenkiintoinen kysymys. Se riippuu todella tilanteesta. Kyllä, kuvittelen, että jokaisella lähestymistavalla on hyvät ja huonot puolensa. Juuri niin. Suuri vaihto voi säästää sinulta aluksi kuluja. Mutta entä vaihtelevat valuuttakurssit? Hyvä huomio. Jos kurssit laskevat, suuri vaihto voi tulla kalliimmaksi. Joten pienemmät annostukset saattavat olla ajan myötä turvallisempia. Ne voisivat olla. Pystyt reagoimaan markkinoiden muutoksiin helpommin. Se on järkevää. Se mahdollistaa enemmän joustavuutta. Lisäksi se voi hajauttaa arvonmenetyksen riskiä. Arvostan tuota näkökulmaa. Mitä sinä mieluummin teet? Yleensä vaihdan osamaksulla mielenrauhan vuoksi. Kuulostaa viisaalta. Onko sinulla tiettyjä strategioita, joita noudatat? Kyllä, seuraan markkinatrendejä ennen kaupankäyntiä. Se vaatii kyllä hyvää talousosaamista. Se auttaa, mutta ei ole niin monimutkaista kuin miltä se kuulostaa. Ehkä minunkin pitäisi alkaa seurata markkinatrendejä. Kannattaa harkita. Siitä voi olla paljon hyötyä. Kiitos tästä oivaltavasta keskustelusta.
Talousstrategioista keskusteleminen on aina ilo. Tunnen itseni jo tietoisemmaksi. Oppitunti 14. Matkasuunnittelu. Uskon, että olemme vihdoin päättäneet matkakohteemme. Hienoa. Minne olemme menossa? Käymme tuossa viehättävässä rannikkokaupungissa, josta puhuimme. Mahtavaa. Odotan innolla, että pääsen tutkimaan rantoja ja kokeilemaan paikallista ruokaa. Kyllä. Luulen, että se tulee olemaan ihastuttava kokemus. Oletko jo miettinyt majoitusta? Löysin ihanan ja lupaavalta vaikuttavan hotellin. Kuulostaa hyvältä. Voitteko antaa minulle hotellin yhteystiedot? Ehdottomasti. Sen nimi on Siside Retreat, ja heillä on erinomaiset arvostelut. Täydellistä. Soitan heille ja tarkistan saatavuuden. Muista kysyä heidän tarjoamistaan erikoistarjouksista. Hyvä idea. Rahansäästö on aina plussaa. Tiedustele myös heidän peruutuskäytäntöään varmuuden vuoksi. Todella viisasta. Joustavuus on tärkeää matkustettaessa. Suunnitteletko jotain aktiviteetteja saavuttuamme? Haluaisin kovasti mennä kajakilla melomaan ja ehkä tutustua paikallisiin kauppoihin. Kuulostaa hauskoilta seikkailuilta. Lisätäänpä ne matkasuunnitelmaamme. Voin jo kuvitella upeat näkymät vedestä käsin. Se tulee olemaan jännittävää. Entäpä ruokailuvaihtoehdot? Olen kuullut, että merenelävät ovat siellä poikkeuksellisen hyviä. Meidän täytyy kokeilla paikallista ravintolaa, joka tunnetaan tuoreista saaliistaan. Se on pakko. Tuoreet merenelävät ovat matkamme kohokohta. Viimeistelkäämme ensin hotellin järjestelyt. Kyllä. Otan heihin yhteyttä heti. Tästä matkasta tulee unohtumaton. Ehdottomasti. Kohti uusia seikkailuja ja upeita muistoja. Oppitunti 15. Historian opetukset. Oletko huomannut näitä kiehtovia esineitä sodista? Kyllä olen. Näytteillä on luoteja ja tykkejä. Ne tarjoavat kurkistuksen menneisyyden intensiivisiin kamppailuihin. Todellakin. Englannin ja Ranskan kuninkaat olivat usein sodassa keskenään. Se on totta. Sen on täytynyt olla kaoottista aikaa. Taistelut tuntuivat olevan lähes jatkuvia noina aikoina. Voin vain kuvitella ihmisten kohtaamaan pelon ja epävarmuuden. Ehdottomasti. Sota ei vaikuta vain sotilaisiin, vaan kokonaisiin yhteisöihin. Mitä pidät näyttelyesineissä mielenkiintoisimpana? Minua kiehtovat erityisesti taisteluissa käytetyt strategiat. Strategioita. Se on olennainen osa sodankäyntiä. Kyllä, he ratkaisivat kuka voittaa ja kuka häviää. Mietin, miten taktiikat ovat kehittyneet vuosisatojen aikana. Ne ovat muuttuneet dramaattisesti, etenkin teknologian myötä. Aivan. Nykyaikainen sodankäynti on aivan erilaista kuin historialliset taistelut. On mielenkiintoista nähdä, miten yhteiskunta reagoi konflikteihin.
Kyllä, joskus taide ja kulttuuri kukoistavat sodan seurauksena. Tuo on syvällinen havainto. Luuletko, että opimme historiasta? Toivon niin. Menneisyyden ymmärtäminen voi estää tulevia virheitä. Juuri niin. Näissä esineissä on niin paljon pohdittavaa. Olen kiitollinen, että voimme yhdessä perehtyä näihin tärkeisiin asioihin. Minä myös. Menneisyydestä oppiminen paremman tulevaisuuden puolesta. Kyllä. Jatketaan matkaamme halki historian.